nuorisomusiikko. Ensin vähän säikähdettä, se on musta oikein kovaa jytää ja oikein kovalla äänellä sitten. Mun mielestä on hyvä. Kiva kesäbiisi. Aloitko kuvittaa silleen tuota tilannetta vai? Tässä sun teki mieli heittää sun bikinit pois tällä, eikö niin? Kyllä. Me ei jostain tyystin. Itse en niin välittänyt. Okei, minkä takia? No, tuntuu, että unohtuu aika nopea ja ihme mankumista mun mielestä koko biisi. Ihan suoraan sanottuna. Morjesta, ja se on Osmonauti tässä näin uuden videon parissa. Tänään me ollaan täällä Hämeenlinnassa soittamassa Tuuli ja Kledoksen uutta biisiä nimeltä Bikineis. Me kyseltiin jengiltä, onko tämä biisi hyvä vai huono, ja näin edespäin me keskusteltiin kappaleesta. Onko teille tuttui tämmöiset artistit kuin Tuuli ja Kledos? On. Molemmat? Joo. Okay. Joo, on tuttuja. Ei oo. Tuuli ja Kledos on. Ei oo tuttu. Mä hyvin vähän kuuntelen musiikkia. Oletteko te kuullut niiden uuden biisin Bikineis? Joo, TikTokissa. Okei, kova. En oo kuullut. Totta kai. Okei, kova. Kyllä. Mä en oo itse asiassa kuullut. Okei. Hienoa, että melkein 74-vuotiailtakin nuoret pojat kyselee. No, kyllä. Nuorten musiikista. Kyllä. Kun sä tulit ja nyt me jo ollaan. Tietysti jo pois kaikki housut ja paidat. Ei mä syytyn susta, kun stilin Kyllä, todellakin. Sitten mennään. Kerto sä. Vähän lisää, ei kuulu. Ei muuta kuin vanhustenhoitolaitoksiin tätä musiikkia ja vanhat jutämään. Todellakin, vähän rytmiä kato tällä, että mennään. Ui. Uskon, että tykkää ikäihmisetkin tämmöisestä musiikista. Saa vähän jatkoa, jotka ei jaksa niinku kävellä, askeltaa lujaa. Kyllä. Niin tästä on vähän voimaa, energiaa. Vähän heilutella. Kyllä, todellakin, kyllä. Harvinaisen hyvää musiikkia. Tää on vaan niin vitun kova. Tää tulee olemaan hitti. Ja mä odan täältä biisiltä kova ja mä seuraan koko ajan Tuuliin. Ootsä ihastunut siihen lowkiin? Ei. Mut mä tykkään, sillä on hyvä tyyli. Mä tykkään siitä, se näyttää hyvältä. Ja sen musa on ihan vitu hitti. Joka vitun biisi. Tää on ihan kyllä nuorten hitti ja saattaa tulla ikäihmistenkin hitti. Kyllä. Tämähän oli mulle kuin lottovoitto, kun me yleensä musiikkia edes kuuntelekaan. No todellakin. Tää on hienoa, että nyt löytyi tämmönen uusi. On todella harvinaisen hyvä. Kyllä. Ennen kuin mennään meidän fiiliksiin, annetaan nyt iso kättä nyt hei. Iso kättä. No niin, siinä me kuunneltiin nyt Tuuli ja Kledoksen uusi biisi nimeltä Bikineis. Nyt on tämmönen vapaa sana, että miten oikein biisi hittas tälleen, nää vähän omia fiiliksiä tälleen. Kledos on mun rakas, joten se on totta kai hyvä. Se rakas? Joo. Venelle jotain sanottavaa? No ei. Onks tää niinku keep it on the low tälleen? Joo. What do you mean by that? Kesäinen, kesäbiisi. Itse en niin välittänyt. Okei, minkä takia? No, tuntuu, että unohtuu aika nopea ja ihme mankumista mun mielestä koko biisi. Ihan suoraan sanottuna. Okei. Ehkä vähän on liian vanha liiton ihminen näihin, mutta tuntuu, että nykykappaleet aika pitkälti tuota samaa. No ainakin sellaisen, että voisi hyvin kuvitella istuvansa jossain rantabaarissa drinkin äärellä. Okei. Kyllä. No kyllä se kuuli. Kuin vaatteet menee pois päältä. No kuulin, sä naurahit siinä. No mitä kuulostaa alkuperäinen? Joo, se kertsi oli hyvä. Ja, bikinit tuli mieleen tosta. Tässä sun teki mieli heittää sun bikinit pois tällä, eikö niin? Kyllä. Keksin hyvän ideonkin vielä. Millaisen? Minä asun vanhusten säätiötalossa. Ja heiloin aina siellä ohjelmaakin. Niin voisitte tulla joskus tunniksi vähän tämmöstä pientä liikejumppaa harrastaa sinne. No todellakin, me tullaan sinne ikäihmisille. Mitä jos vaan käy niin kuin muillekin. Mennään todellakin. Niin. Meidän pitää vaihtaa jotkut puhelinnumerot tai jotain. No se on mun mielestä oikein kiva. Siinä on kiva viba. Okei. Mm-hmm. Mites siellä? Kledos ei oikein koskaan napannut mulle. Ei oo kyllä Tuulikaan. Jos toi jossain soi, niin en mä skippaa, mut ei se listalle lähe. Sulle tää oli eka kerta, kun sä kuulit tän biisin, eiks niin? Joo, kyllä. No millaisia oikein fiiliksiä tää herätti näin ensimmäisellä kuuntelukerralla sulle? No ihan hyvä, ihan menevä. Ei oo ehkä sellaista, niinku, mitä normaalisti kuuntelen.
Mut silleen juu. Millä sä oikein kuuntelet siitä yleisesti? No mä kuuntelen vähän teknoa. Okei. Okay. Semmosta kaiku type musaa vai? Kyllä. Mun mielestä toi oli ihan chilli biisi. Toi oli niinku tollanen, mitä voi kuunnella, jos sä oot ajelemassa friendien kanssa, teet sä autolla joskus iltasi. Nautin yllättävän paljon. Mä en oo niipa digan uudessa keleuksessa, mut siis tää oli erittäin hyvä ja tuuli veti erittäin hyvin. Et molemmat toimitti? No toimitti. Sanottomaksi vetää, että hyvä. Hyvää musiikkia ovat tehneet. Kyllä tää oikeesti on aika kova. Ledoksen pätkä oli silleen kova. Mä en niinku tiedä silleen mitä muuta sanoa, mut jos tän näkis festareilla, niin usko, että jengi olisi kyllä mukana tässä. Hitti. Todellakin. Joo, hyvä oli. Nuo paras nuorisobiisi, minkä mä oon kuullut. Oikeesti? Oho. Oikeesti. Siinä on niinku isoja sanoja sitten. Tämän tytön äänikin, niin se sopii niinku ikäihmisten. Kyllä. Hän laulaa tosi hyvin. Todellakin hän laulaa tosi hyvin. Että tota. Tämä on tämmöistä niinku hiljaista jytää. Pientä liikehdintää, kun mitä enempi ikää on, niin se vaarallisempi sun paikalla olla. Mä en kuuntele tuollaista poppia silleen, että vähän paskaa silleen rehellisesti sanottuna. No, Tuulilla on aikamoinen autotune, mutta Ledoksella oli ihan hyvä pätkä. Eli sä oot oikein film siis. Ainakin toi vaikutti vähän tuollaisen ulosanti siltä, että oli vähän ehkä negatiivinen toi autotune. No juu. No se on semmoinen kuin keski-amerikkalainen fiilis. No siis Kledoshan on aivan ihana ja joo, biisi on ihan mun mielestä menevä ja hyvä. Mun mielestä toi on hyvä. Kiva kesäbiisi. Jäikö sieltä jotain tämmösiä lineja, baareja tästä biisistä mieleen, että sä jotain sanotuksia tälleen, mitä oikeita fiilisteitä? Mulla jäi vaan se tuulin, se heitetään pois kaikki, mikä se on, Stefania, miten se menikään. Se oli ihan leijasta, se jäi mieleen. Miksi just toi kohta jäi mieleen? No koska... Aloitko sä kuvittaa silleen tuota tilannetta vai? Mun mielestä siinä oli hyvät sanat. Ja varsinkin kun siinä oli toi rusketusraidat. Joka on kuitenkin tuttu silleen PMMP:lle tälleen. Tekin olette varmaan kuulosta niin nuorempaneeksi. Niin. Joo. Todellakin hyvä. Nappasitteko mitään niin tällaisia sanoja sieltä? Tai muuten kuin just tää, että housut ja painat pois. Että. No pikinäistä oli jotain, joo. Ei mulla hirveästi jäänyt sanotukset kyllä vielä ja silleen erityisemmin. Ja siis ehkä tää musiikkityyli nyt ei ole ihan niinku mun juttu. Mut ei se nyt silleen, niinku, kyllä mä hyvin voisin kuunnella just jossain taustalla niinku sitä, niinku just jossain rinkin äärellä. No ei sieltä jäänyt mitään muuta kuin se ruska tuossa raidat päähän muuten. Se oli vaan sitä miu mau mou. Saitko mitään niinku sanoja sieltä taati? Se on kuitenkin on aika paljon tommoista niinku nuorison sanaa ja semmoista vähän englantia höystettynä siellä näin edespäin. En englantia osaa, että mä kuuntelin sitä musiikkia ja ääntä. Mä niihin keskityin, että ne satsas nappiinsa. Kyllä. Ei paremmin voi olla. Kyllä, kyllä. Toi oli niinku semmonen, mä luulen, että nuorisomusiikko ensin vähän säikä, että se on musta oikein kovaa jytää ja oikein kovalla äänellä sitten. No mutta sitten kuitenkin hyvä, että se kääntyi hyväksi sitten. Tämä oli aivan toisenlainen, me ei haastuin tyystiin. Kyllä, hienoa. En mä tiedä, toi biitti oli hyvä, mutta mä en tiedä näistä artisteista, että mä hirveästi itse kuuntelin. Toi oli hyvä biitti, eikö tossa oot yli PMMPstä otettu se joku tollanen pieni flow tuohon tai ne sanat täältä, en ihan varma. Joo, se oli se kertosäkeen niin ne sanat, se just se rusketusraida, tää meininki, joo. En mä saa päänistä, mut joo. No muistatko sä? En mä tiedä noita. Kyllä, oli tuttu. Vanha kunnon legendaarinen rusketusraidat on biisinä. Mutta helvetin hyvä niin kuin muokkaus siitä. Todellakin. Ja erittäin tarttuva. Eli pystyisikö antamaan jonkun arvosanan tälle biisille niin kuin 4-10? No 10 ehdottomasti. Toi jo edes miettisin, että tarvitsee sekunnin osaakaan miettiä. Ehkä 8.5. Okei. Tuo on aika hyvä. Mä sanon, että ehkä 5. 9. 9 puokki. Todellakin. Koska pientä hiomista, mutta se on vaan pikkurilli heiluttelua. Pientä hiomista, sellaista niinku heiluttelua. Just näin. Näytä, mitä sä tekisit. Näin. Se on pientä niinku ihi, ja se on täydellinen. Mä sanisin 9. 4. Tää on niinku silleen melkein täydellinen. Mitä se olisi niinku tarvinnut, tiedätkö, että se olisi ollut 10? No, siinä olisi voinut olla enemmän Kledosta. 8.5. Riippuu niinku tilanteesta, milloin tää niinku olisi hyvä bängää. Milloin tää oikein olisi hyvä sun mielestä? Mitä sä uskoisit? No, muuten kuin se festivaali. No varmaan silloin, kun mä oon kännissä. Mä sä oot täysikäinen vielä. Niin. Hei, Suomen poliisi, hei, täällä on yksi jätkä, hei, tulkaa tänne hake, hei, jätkä, hei.
Haluatko sanoa jotain terveisiä vielä Tuulille ja Kledokselle? Vitun kova meininki, jatkakaa samaan malliin. Vitun Leija. Ei muuta kuin tsemppiä kesään ja onnea uuden biisin kanssa. Toivottavasti löytte läpi. Lisää hyviä kesäbiisejä. Ei mitään. Terkut ees jotkut hyvät kesän toivotukset ees. Hyvä kesäloma. Musta tuntuu, että ne on kesäloma, ne tekee duunia. Ne tekee duunia. Sano joku hyvä, tiedätkö? Tehkää rahaa. Tuo on hyvä. Noni, Oi. Mä just rikoin itteni tämän videon takia. Hei, laittakaa kommentti alas, mitä fiilasit tästä. Jättäkää peukut tähän videolle. Seuraakaa mua IGs, TikTokissa, näin edespäin, linkit alhaalla. Ja shoutout Kalle kuvasta videon. Ja ei mitään, me nähdään ensi videon parissa, se on moi.